Moi kaikki! Nyt aloitetaan YouTube-video. Tää on ärsyttävä näköinen peli. Mut nyt mä pelaan minipelejä, ne on järkyttävää. Mä pelasin jo tätä pikkasen. Eli siis mä pelasin tätä jo 2 kertaa. Noniin. Mä haluan kauniin auton. No toi on tarpeeksi. Joo, eli tää on siis tämmönen joku autopeli. Tätä ei ehdotettu, vaan mä itse löysin tän jostakin. Paikka, mistä löysin uuden. Tois, no 11 Games, 101 Games. Mä kutsun sitä ainakin niin. Täällä pitää päästä tuolla tavalla tänne. Next. Tää on aika helppo ja kiva, vaikka tää onkin pikkasen ärsyttävä. Ja tuolla siis, no ei enää näe. Ei enää näe, mutta tuolla taustalla äiti höpisee kavereiden kanssa. Mä oon siis mummilla nyt. Me vietetään uutta vuotta. Ja tuolla näkyy mun mittari, kuinka paljon mun pitää siis tätä tehdä. No niin jotenkin. Mä pistin paussille ja nyt pienen ajan jälkeen mä ymmärsin heti tätä. Mä siis olen mennyt tämän jo ja nyt mä feilasin sen. Suoraan vetää reitirystä, koska me ei selvittäisi tuolta pois. No niin, jatketaan. Next. Tää on idioottimaisin kohta, minkä mä tässä pelissä haluaisin. Tää on siis se, mihin me jäin. Siis ketä oikeesti vetää parkkipaikaltaan pois ja vaihtaa toiseen parkkipaikkaan? For real. For real. Siis who? Noniin, next. Tää on uusi mulle, mutta tääkään ei näytä kauhean. Olen juuri samassa vaikealta. Anyway. Uudestaan. Valkoinen auto, ihan nätti auto, vaan nyt aika nössöväri. Mun pitäis päästä tolleen päin vai? Älä unta nää. Nyt ois retrimerkissä. Mun ei tarvi koko ajan. Voi nyt! Joo. Täältä läpi täältä. Mä oon siis toi liila auto, joka just äsken sotutti itseään. Tästä me saatetaan vielä päästä. Älä tyni. Se sattuu. Noniin. Peruutetaan. No joo, siinä meni sit se replay. Noniin, vedetään eteen, tänne. Sormen saat aiheuttaa pientä liikennettä. Tai siis liikenneturmaa. Joo, se on siinä aika nopsakastikin. Älkää ihmetelkö höpinää, sun äiti kaverin kanssa juttelee tuolla taas jostain vaatteista. Mene pois tieltä! Se on mun parkkipaikka. Pitkän miettimisen jälkeen mä ehkä ymmärsin tän. Hei, mä aiheutan nyt pientä liikennettä täällä, mutta mene nyt pois tieltä. Älä töni. Mä oon siis nyt toi sininen auto tossa. Tämä missä näkyy. Tai tämä tässä. Mä oon se. Tämä tässä. Tämä oranssi vieressä. Tämä liilan vieressä. Ihan sama minkä vieressä. Täällä nyt jotkut muutkin aiheuttaa tätä liikennettä kuin minä. Mitä sä siinä yrität? Töniä mua. Nyt on mun vuoro mennä tähän parkkipaikalle. Eti oma parkkis. Älä väitä, et... Menet eteenpäin. Ei, vitsi. Joo, tää taisi olla kyllä jotenkin tässä nyt kuule. Ei tätä jaksa enää. Joo, tätä taisi olla tässä. Kiitos, että katsoitte. Tykätkää ja kommentoikaa. Ja ehdottakaa jotain kivoja pelejä 1001 peleistä.